Mennään eteenpäin. Mika, kuinka paljon rahaa sulla menee tähän lääkkeeseen? No mullahan on aika pieni resepti, että mulla toi resepti on vain 0,5 grammalle per päivä. Kun mä kuitenkin joka päivä sen käytän ja tää lääkekannabis maksaa vähän vajaa parikymppiä per gramma apteekissa, niin mulla menee tähän lääkkeeseen 3 tonnia per vuosi. Ja se on aika suuri määrä rahaa, ja sitten vielä, että kun siihen ei saa yhtään Kela-korvauksia, koska Kela on erikseen päättänyt, että kannabista ei korvata kenellekään potilaalle. Tässä on sellainen ongelma, että reseptin saaminen on edelleenkin todella vaikeaa. Ja jos sinä onnistut sen jostakin sen saamaan sen reseptin ja olet sairas, vaikeasti sairas ja ehkäpä sairas eläkkeellä, niin sinulla ei todennäköisesti ole varaa tähän lääkkeeseen. Kiitos oikein paljon, Mika, tästä. Se on yleinen harhaluulo, että lääkekannabiksessa ei olisi päihdyttävää THC:tä. Useat asioista päättävät poliitikotkin luulevat, että lääkkeenä käytettävässä kannabiksessa olisi muka poistettu kaikki päihdyttävyys. Tosiasiassa tämä niin sanottu päihdyttävä THC on usein tarpeellista monien oireiden, kuten kivunhoidossa. Ja teillä on kummalkin tässä näissä teidän purkeissa THC:tä sisältävää kukintoa, jolla te lääkitsette itsenne päivittäin. Tatu, haluaisitko kertoa, Mika voit myös kertoa, että miten tämän lääkkeen päihdyttävyys ja hoitovaste muuttuu, kun te käytätte tätä joka päivä? No, kiitos. Toki tässä on ollut matkalla paljon vaiheita, että miten tämä lääkityksen on saanut kohilleen, mutta käytäntö noin niin kuin äkkiseltään, kun miettii itseä ja kaikki potilaita, jotka tuntee, että kun tästä tulee säännöllistä, niin se muuttaa luonnettaan ja auttaa kehoa toimimaan paremmin ja koko systeemiä. Et miten mä koen, että mun kognitio on kirkastunut ja mun läsnäolo on vahvistunut ja psykomotoriikka parantunut ja refleksit parantunut. Et kaikenlaista tällaista myönteistä vaikutusta, mikä vähän vesittyy tästä sen takia, että huumevalistus määrittää aika pitkälti, miten tätä ajatellaan, että mitkä ne vaikutukset on, ja ne on aika pitkälti vaan haittavaikutuksia hän käänteisiin, mitä mä äsken sanoin. Mutta joo, mä oon tosiaan, kun mulla on hyvin pitkään tää resepti ollut, niin mä oon tietenkin, ja on ihan avoimesti kertonut siitä ihmisille, niin mä oon käynyt paljon keskusteluja tästäkin asiasta, ja se monesti, kun mä kerron ihmisille tästä, että no mulla on tällainen lääke ja näin, niin sitten ihmiset helposti luulee, että okei, no ethän sä nyt enää sit töissä käy, kun sulla on tämmönen huumelääke. No, ja, tai sitten ne sanoo, että no toki sulta on ajokortti otettu pois, kun sä nyt sitä kannabista käytät. Ja tää on niinku tavallaan ihan väärinpäin tämän asian ymmärtämistä. Minä olen työkykyinen nyt, kun minulla on tämä lääke. Ei siitä huolimatta. Minä olen ajokykyinen ja voin ajaa autoa siksi, koska minulla on tämä lääke, eikä ole kipuja. Eli tämä kannabis edelleenkin nähdään tällaisena huumeena ja syntinä ja rikoksena, vaikka se meillä on Suomessa, no oli ennen satoja lääkekannabispotilaita, nyt on paljon vähemmän näiden Valviran toimien seurauksena, mutta tämä stigma edelleenkin haittaa todella todella paljon tämän lääkkeen leviämistä ja sen tarjoamista uusille potilasryhmille. Eli tämä on asenteissa oleva vika. Kiitos oikein paljon, Mika. Monet ihmiset jakaa mulle heidän kauhutarinoita tästä aihealueesta, kun mä esim. Somessa paljon näistä asioista puhun. On poliisien tekemää ahdistelua, ihmisiä, jotka ei saa ADHD-lääkkeiden reseptin uusintaa, jos ei pissaa puhtaita seuloja 1,5 vuotta. Ja yksi nainen, joka menetti lapsensa huoltajuuden lääkekäytön takia. Mä oon kuullut 2 tarinaa siitä, että lääkäri on suositellut potilaalleen, että hankkii kannabista kipuihin laittomasti, koska hän ei voi antaa reseptiä. Eli siis lääkärit on suositellut rikkomaan lakia, koska ei voi antaa reseptiä lailliselle lääkkeelle. Eli kaikenlaista absurdia on tapahtunut. Tatu, haluatko sä kertoa meille vähän, minkälaista kohtelua sä oot saanut? Onko jotain lainauksia tai jotain tarinoita, mitä sä voit kertoa sellaista kohtelusta, mitä sä oot kokenut meidän terveydenhuoltosysteemissä? Joo, tässä on nyt peilattu terveydenhuollon suhtautumista tähän
lääkekannabikseen vuosituhannen vaihteesta ja ymmärrän hyvin, että jos parikymppinen kaveri käy puhumassa terveyskeskuslääkärillä vuosituhannen vaihteessa, että tämä olisi mun lääke eikä nuo pillerit, että itse asiassa tämä on parempi, niin mulle sanotaan, että et sä varmaan sitten alat kohta vetää piriä ja mä oon silleen, että en kyllä usko ja näin ei ole käynyt ja sitten kun pääsen vielä eteenpäin siinä hoidossa niin, että pystyn todella lopettamaan niiden lääkkeiden käytön, niin kerron siitä yksin fysiatrille ja hän sanoi, että lääketieteen edustajana en voi ottaa kantaa, että potilas kokee saavansa apua kannabiksesta. No sitten 2011, kun pääsin reseptin piiriin, olen 10 vuotta joutunut siinä yksinään menemään, jolloin sitten tämä ensimmäinen neurologi toteaa, että okei, että sä olet tuolla tavalla käyttänyt sitä, niin todennäköisesti näin sä tulet loppuelämässä käyttämään. Ja siihen sitten jatkumo on tullut, että toimivaa hoitoa ei ole syytä keskeyttää. Ja sitten on vielä tällainen, että potilastietojen mukaan kyseessä on elämässä hyvin pärjäävä yrittäjä ja kannabiksen käytöstä ja kroonisesta kivusta huolimatta ja oikeastaan sen kannabiksen käytöstä mahdollisesti siitä johtuen on toimintakykyinen. Ja siihen sitten, no niin, sitten. Tuleeko sulla mieleen, onko sulla jotain, mitä, koska nykylääkärit sit terveyskeskuksessa, jos 2001 on suhtauduttu näin, niin tänä päivänä mun reseptin on uusinut terveyskeskuslääkäri, joka ei tiennyt mitään tästä lääkkeestä, mutta koska se oli mulla voimassa, niin hän toteaa ensimmäisesti, että ei hän tiedä tästä mitään, että mikä tämä lääke on, ja löytää järjestelmästä tämän lääkkeen, ja sitten toteaa, että ei tämä voi sulle olla hyvä lääke, mutta mun on pakko kuitenkin tämä sulle nyt kirjoittaa. Ja sitten mä kuulen toiset potilaalta, mitä hän lääkärissä sanoi, että minä en määrää kannabista, minä olen vain terveyskeskuslääkäri, minä en määrää kannabista, teidän pitää mennä yksityiselle neurologille, minä en määrää kannabista, vaikka olisi pyssymies vaatimassa. Tämä on ihan niin kuin nyt tämän vuoden tarinaa terveyskeskuksesta. Eli hyvin laidasta laitaan yleensä hyvin epäammattimaista kohtelua. Toinen yksi jännä ilmiö somessa on tämä, että potilaat jakaa kuvia päivittäisistä lääkkeistään, jota on ottanut ennen ja jälkeen kannabiksen lääkekäytön aloittamisen. Yhdellä puolella on kasa lääkkeitä, kaikenlaisia lääkkeitä, opiaatteja sekä useita lääkkeitä, jotka auttaa näiden toisten lääkkeiden sivuaireisiin. Ja sitten toisella puolella on pieni nuppu kukkaa. Mika, haluatko kertoa, että mitä vaihtoehtoisia lääkkeitä kannabikselle sulle ollaan tarjottu ja mitä kokemuksia siihen liittyy? Joo, se nimenomaan on juuri noin niin kuin meemeissä sanotaan. Eli mä sain sen ensimmäisen lääkekannabisreseptini silloin vuonna 2014 ja sain sen kesäkuussa. Ja sitä ennen mä olin vuosikymmeniä jo hoitanut näitä samoja vaivoja lääkeopiaateilla, masennuslääkkeillä, nukahtamislääkkeillä, unilääkkeillä ja rauhoittavilla. Mulla oli dosetti täynnä näitä nappeja. Ja kun mä sain kesäkuussa tämän lääkekannabisreseptin, niin ennen kuin syksy tuli, niin kaikki ne napit oli dosetista pois. Ja minä jatkoin lääkitystä pelkästään tällä kannabiksella. Eli nämä meemit perustuvat ihan todellisuuteen. Ja mä oon vakuuttunut siitä, mä oon nyt jättänyt viime 2 vuotta sitten alkoholikin pois. Että jos me nyt sitten sovitaan, että se kannabis on porttihuume, niin se on portti pois näistä haitallisemmista riippuvuuksista. Sen avulla pääsee eroon alkoholista, muista päihteistä ja lääkkeistä, jotka on paljon sitä haitallisempia. Portti parempaan elämään. Tämä on ollut oma kokemus alusta asti. Kiitos. Kannabiksen käytöstä eri oireiden helpottamiseksi on valtavasti tutkimusta eri maista. Ja sitä määrätään tosi moneen oireeseen jo nyt ympäri maailmaa. Esimerkiksi endometrioosi, PTSD, krooninen kipu, fibromyalgia, Parkinsonin tauti, lapsuuden ajan epilepsia, reuma, ADHD, migreeni, ahdistus, uniongelmat, ruokahaluttomuus ja neuroepätyypillisyydestä johtuvat sosiaalinen epämukavuus on sellaisia asioita, joihin kannabista voidaan määrätä lääkkeeksi jo nyt muualla maailmassa. Suomessa reseptejä ollaan kirjoitettu toistaiseksi muun muassa MS-tautiin, epilepsiaan, anoreksiaan, syövän aiheuttamaan kipuun ja sen hoitojen aiheuttamaan pahoinvointiin, neuropaattiseen kipuun ja muihin neurologisiin sairauksiin ja niiden oireisiin. Moni näistä resepteistä on kuitenkin evätty.
Jos Suomessa olisi yhtä paljon reseptejä väestöön suhteutettuna kuin esim. Israelissa, niitä olisi yli 70 000, mutta nyt niitä on vain alle 50. Suomessa käytetään laajasti kannabista lääkkeenä laittomasti. THL arvioi, että yli 5000 ihmistä kasvattaa kannabista itselleen lääkkeeksi. Niin sanotusti laittomia lääkekäyttäjiä on todennäköisesti paljon enemmän kuitenkin. Todennäköisesti kymmeniä tuhansia. Mika ja Tatu, mitä te tekisitte, jos te ette voi saada laillista reseptiä? No minä tekisin niin kuin jouduin tekemään silloin koronan aikaankin, että minä jatkaisin lääkitystäni. Ja mä ajattelen että mä mieluummin olisin laittomasti hengissä kuin laillisesti kuollut. Ja vaikka suomalaisella ei tätä oikeutta tähän lääkekannabikseen olisikaan, niin ihmisellä se on. Ihmisellä on oikeus tehokkaaseen hoitoon. Niin, se on tietenkin ratkaistava itse, että miten haluaa itsensä hoitaa. Onko sen varas, että miten joku muu sanoo, mitä pitää tehdä, vai pitääkö toimia sen mukaan, mikä tuntuu parhaalta. Ei voi suositella kenellekään tällaista valintaa, mutta jokainen täytyy tehdä se oma päätös aina tällaisissa asioissa. Kiitos paljon, ja me ollaan nyt puhuttu paljon tästä lääkekäytöstä, ja kannabiksen lääkekäyttöhän on siis Suomessa laillista, vaikka se onkin erittäin rajoitettua. Me jätetään maanantaina tonne eduskunnalle meidän kansalaisaloite kannabiksen laillistamiselle, sääntelylle ja verottamiselle. Joten tässä suhteessa haluaisin kysyä, että mitä hyötyä kannabiksen totaalisesta laillistamisesta olisi lääkepotilaille? No se tietenkin mahdollistaisi tämän lääkkeen myymisen ja välittämisen potilaille paljon laajemmin kuin nyt, että nyt kannabis on ihan täysin, lääkekannabis on ihan täysin medikalisoitu, se pitää hypätä monen aidan yli ennen kuin saa reseptin, ja sitten sitä käydään hakemassa apteekista kuin muitakin lääkkeitä. Minä itse, jos kannabis laillistettaisiin Suomessa niin, että aikuiset saisivat sitä myös kotonaan kasvattaa, niin minä tekisin kyllä ehdottomasti niin, ja voisin valikoida sitten lajikkeita vähän niin kuin tarpeen mukaan. Mä olen käynyt myös Yhdysvalloissa tutkimusmatkalla perehtymässä näihin laillistaneisiin osavaltioisiin, ja esimerkiksi Washingtonin osavaltiossa on hyvin, siellähän on kannabis laillistettu ja sitä saa näistä dispensary-kaupoista, ja jos sinulla on lääkekannabiskortti, eli lääkärisi on suositellut sinulle kannabiksen käyttöä, niin sinä voit ostaa näistä dispensareista kannabista puoleen hintaan. Se on se lääkekannabisjärjestelmä siellä, ja joku tällainen kelpaisi kyllä mullekin. Niin, tämä ehkä merkittävin on tämä stigma, mikä painaa tässä asiassa, että on se sitten, miten vaan yrittää saada jotain ymmärtämään, että mulla on jotain hyvää sanottavaa tästä, niin siihen liittyy automaattiajattelu, että sitä ei oikein uskota. Ja tällainen laillistaminen on tietenkin pitkä prosessi siinä, että miten tällaiset stigmat taittuu, mutta käytäntö on jo sitä tehnyt, että tässä vuosituhannen aikaan ihmiset ymmärtää paremmin, että mistä on kyse ja näin, mutta tämmöinen yleinen narratiivi pitää edelleen tiukasti kiinni siitä, että on enemmän kielteinen kuin hyödyllinen, ja sitten siinä vesittyy just tämä koko kasvin kaikki hyötypotentiaali, että kannabiksen haittavaikutukset stigmatisoi koko kasvin hyötykäytön, ja hampputeollisuus on kärsinyt siitä, ja me potilaat ja koko tämä ajatus siitä, että on tämmöinen terveysperustainen tämä käyttömotiivi, eikä mikään päänsekoittaminen, vaan että haluaa voida paremmin ja tulla elämässä niin kuin paremmin voivaksi, niin tällaiset stigmat, niin kuin tämä stigma, että sitä ei niin kuin uskota, että meitä potilaitakaan ei oikeasti pidetä välttämättä joka, siis koen näin, että ei mua pidetä niin kuin välttämättä joka tilanteessa niin, että mä puhuisin totta, että tulee sellainen olo, että jos olet niin kuin tyksin kipupoli ylilääkäri toteaa potilaalle, ja meitä on kymmeniä potilaita, joiden hoito tyssää siihen, että yritetään saada jatkumaan resepti, ohjataan tyksiin, niin sieltä kipupoli ylilääkäri toteaa, että ei tämä ole mikään lääke mihinkään kipuun. Et palautetaan terveydenhuoltojärjestelmään, tarjotaan niitä lääkkeitä, mitkä on jo 10 vuotta sitten todettu, että niistä ei ollut hyötyä, että tästä on hyötyä. Tämä on kääntynyt niin nurinkuriseksi, että ajatus siitä, että tämä olisi jotenkin
potilaalle hyödyllinen tai että se edes olisi potilas. Tämä pitäisi saada niin kuin sellaiseksi, että tämä lääke voisi olla ensimmäinen, mitä kokeillaan ennen kuin aiheutetaan niitä kaikenlaisia vaurioita, mitä nämä pillerit sitten on saanut pitkässä juoksussa aikaan ja sitten korjaillaan niitä vaikutuksia tällä kannabiksella. Itsekin olen kärsinyt haittavaikutuksista aikanaan silloin ja sitten kokenut, että tämä itse asiassa kompensoi niitä ja tuntuu turvallisemmalta. Et en tiedä, olisinko elossa, mutta joo, stigma, puretaan se. Ei sitä tarvitse tähän enää. Tähän on hyvä lopetella tämä meidän keskustelu. Kiitos todella paljon Mika ja Tatu. Antakaa suuret aplodit heille. Tämä oli todella hyvä keskustelu. Tämä oli tosi arvokas keskustelu, mikä me käydään täällä Helsingin keskustassa. Mentiin vähän yli aikaa, mutta noin arvokkaalle keskustelu pitää antaa aikaa. Ja tää tuli sen verran hyvä faktapläjäys, että se idea, että jos käyttää kannabista, niin ei voisi jotenkin olla selvä järkinen, niin ehkä sekin on purettu, kun tässä samalla teidän lääkeannoksenne otitte myös. Haluatko vielä sanoa jotain? No vielä, kun Mika puhuu tästä ajokykyasiasta, niin se on todella häiritsevää, että potilas, jonka toimintakyky paranee, niin sitä tulkitaan, kuin se käyttäisi huumeita, jolloin sen toimintakyky heikkenee. Ja tämä on tämä automaattiajattelu, mikä on vinksallaan. Että potilas, kun käyttää lääkkeenään, toimintakyky paranee, kognitio paranee, psykomotoriikka paranee, refleksit paranee. Et mä olen todistanut sen jo niin monet kerrat, että miten mä olen ylläpitänyt jotain, mikä mulla on ollut nuorena, kun mä oon ollut SM-tason urheilija. Mutta jos mä olisin jatkanut jotain lääkkeitä, mitkä turruttaa mun kehoa, että mä en saa yhteyttä aistia tuntee, että missä mä olen mun kehossa, niin en mä olisi pystynyt saavuttaa ja palautumaan ja löytämään sitä. Lyhyt kommentti vielä. Jos saa lääkekannabisreseptin Suomessa, niin lähtökohtainen oletus on, että lääkäri ottaa sinulta ajokortin pois. Mutta Kipupolin lääkäri kirjoitti epikriisiin minulle, että hänellä ei ollut kanttia ottaa yksijalkaiselta mieheltä ajokorttia pois. Kiitoksia. Kiitos oikein paljon, Mika ja Tatu. En tiennytkään, että mä olen eläköitynyt huumepoliisi. Mä olen merkittävän osan urastani kyllä järjestäytyneen rikollisuuden torjuntaan käyttänyt aikaa. Mutta monta muutakin asiaa olen elämän varrella tutkinut. Mun ensimmäinen viestini tähän yhteisöön on se, että me eletään semmoisessa maassa, jossa tämmöisiä keskusteluja voidaan käydä yleisellä paikalla poliisin läsnä ollessa ilman, että olisi pelkoa siitä, että joku meistä tästä nyt sitten pidätyttäisiin. Se on tärkeä tämmöinen Suomen yhteiskuntaan liittyvä asia, jota meidän kannattaa pitää suuressa arvossa. Se, että minä voin täällä puhua tälläkin taustalla, johtuu siitä, että olen aika johdonmukaisesti tästä puhunut jo pitkään. Mulla on toinen tärkeä viesti. Se on se, että 47 vuotta poliisissa mä olen nähnyt kaikki elämän varjopuolet, synkimmätkin mielet. Ja voin sanoa, että mä olen vannoutunut päihteiden vastainen puhuja. On se sitten alkoholi, huumeet tai mitä tahansa. Niistä ei mun työssäni ole koskaan nähty mitään hyvää. Ja se on pitää tärkeänä mielessä. Mä en ole täällä promotoimassa sitä, että tämä on ihan ok, että me käytetään päihteitä. Päinvastoin. Mutta samaan hengenvetoon pieni tämmöinen elämän varrelta tarina. Musta tuli poliisi vuonna 1976. Ensimmäinen huumetakavarikko, jota mä olin mukana tutkimassa. Minulla itse oli aika keskeinen rooli siinä. Saimme 2 grammaa marihuanaa takavarikkoon. Tehtiin 2 viikkoa töitä. Seuraava, voisiko sanoa semmoinen puhumisen arvoinen tapahtuma oli se, että vuonna 2000 oli johtamassa yhtä tämmöistä järjestäytyneen rikollisuuden torjuntatehtävää. Ja siinä saatiin käytännössä takavarikkoon useampia satoja kiloja, myöskin amfetamiinia ja kokonaisuutena siinä oli kysymys useimmista tuhansista kiloista. Tämä on mainio esimerkki siitä, että tämä meidän
poliisin harjoittama huumetorjuntatyö tai sanotaanko yhteiskunnankin laajemmin harjoittama huumetorjuntayhteistyö ei ainakaan tällaisenaan ole tuottanut mitään tuloksia. Mä olen sanonut aika selkeästi monille, että takavarikoimalla huumeet eivät lopu. Itse asiassa mitä enemmän me takavarikoimme huumetta, niin sitä enemmän me viranomaisenakin rahoitamme järjestäytyneiden rikollisuuden toimintaa. Koska käyttäjiä totta kai on, ja jos sitä ei markkinoilta löydy, niin siellä jollakin tavalla sitten sitä tulee. Ja ainoastaan nämä tuottajat ja maahantuontiportaat on siitä hyötyä. Olen myöskin hyvin selkeästi sanonut sen, että me pitää huumetorjunnassa päästä kriminaalipolitiikasta sosiaali- ja terveyspolitiikan puoleen. Se antaa meille huomattavasti laajemman arsenaalin puuttua päihteiden käyttöön, niiden kielteisiin vaikutuksiin, valistukseen ynnä muuta, ynnä muuta. Ja olen sitä nimenomaan johdonmukaisesti vuosien aikana puhunut, että meidän pitää ehdottomasti päästä kriminaalipolitiikasta sosiaalipolitiikan puoleen. Tämä on mun mielestä ainoa oikea tie, jos me halutaan oikealla tavalla puuttua huumetorjuntaan. Toivottavasti joku päivä tuossa talossakin tähän asiaan herätään. Argumentaatiothan ovat siis se, että meillä on jo alkoholista riittävän paljon ongelmia, pitääkö meidän tuottaa huumeita, jotta me saadaan vielä lisää ongelmia. Se argumentaatio ei ihan pidä vettä. Ja tähän liittyy myöskin semmoinen, mitä mä olen aika monta kertaa joutunut toteamaan myöskin eräälle tuolla, että tähän niin kuin suomalaiseen päihdepolitiikkaan liittyy tietynlainen tämmöinen päihdekateus. Eli ollaan kyllä niin kuin edistämässä moninkin tavoin sitä, että miten verotetaan tai ei veroteta alkoholin käyttöä. Mutta samalla ollaan sitten kuitenkin ehdottomasti kieltämässä esimerkiksi kannabiksen käyttöä. En itse asiassa omassa työssäni tai omassa puheessani rajoittaisi tätä dekriminalisointia vain kannabikseen, vaan se koskisi kaikkia päihteitä johdonmukaisesti. Se on se looginen tapa edetä. Mulla olisi vaikka kuinka paljon tästä asiasta puhuttavaa. Mulle annettiin 5 minuuttia, olen ehkä jo ylittänyt sen. Mutta toivon päihteetöntä elämää kaikille lääkekannabiksen tarpeessa oleville. Mä todellakin toivon, että me saadaan laki muutettua jo huomenna. Kiitos paljon Tuomas. Arvokkaat sanat kuulla entiseltä poliisilta. On ihanaa. Tälle osoittama mieltä, tämä on aika historiallinen tapahtuma monella tapalla, koska tällaista ei ole. Kyllä tänne tänään paikalle ja yksi sellainen taho, ketä me kysyttiin, oli muun muassa Saksan suurlähetystä. Ja ne sanoi, että ne valitettavasti ei voi lähettää ketään paikalle tänään, mutta ne lähetti meille linkin Saksan terveysministerin puheeseen. Joten me otetaan nämä tällaisina kirjallisina terveisinä. Ja tämän puheen tulee lukemaan Ari Siljamaa, mun ystävä, Suomen kannabisyhdistyksen hallituslainen ja yksi meidän kansalaisaloitteen vireille panioista. Ole hyvä, Ari. Eli. Seuraava puhe on Saksan liittovaltion terveysministeri professori Karl Lauterbachin antama puhe Saksan parlamentille juuri ennen kannabiksen laillistamista. Arvoisa puhemies, rakkaat kollegani, tänään hyväksymme erittäin tärkeän lain, jolla muutamme perusteellisesti kannabiksen valvontapolitiikkaamme. Tavoittelemme 2 tavoitetta. Ensimmäinen on torjua laittomia markkinoita. Toinen on lasten ja nuorten suojelu. Miksi meidän on tehtävä tämä? Eikö laki voi pysyä entisellään? Nykyinen tilanne ei ole millään tavalla hyväksyttävä. Se ei ole tyydyttävä. Jos katsomme tätä ongelmaa ainoastaan lasten ja teinien keskuudessa, me näemme, että vuosina 2011-2021 10 vuodessa tämän erityisen riskialttiin ikäryhmän kuluttajien määrä kasvoi 50%. 18-25-vuotiaiden ikäryhmässä kuluttajien määrä on kasvanut 100% 10 vuodessa.
Meillä on yhä enemmän ongelmia lisäaineiden kanssa. Kannabistuotteet ovat epäpuhtaita. Meillä on myös myrkyllisiä pitoisuuksia. THC-pitoisuudet ovat jopa 30-40%, ja niillä on suoria vaikutuksia kuluttajan psyykkeeseen. Meillä on yhä enemmän huumeisiin liittyviä rikoksia. 180 000 dokumentoitua kannabiksen käyttöön liittyvää rikosta vuodessa. Voin sanoa sen verran, että mitä ikinä teemmekään, niin me emme voi jatkaa näin. Me voimme haudata päämme hiekkaan. Me voimme pitää kriittisiä puheita olutfestivaalien olutteltoilla, mutta ne eivät ratkaise yhtäkään ongelmaa. Meidän on kohdattava ongelmat, ja tässä noudattamamme lähestymistapa on hyvä. Tavoitteenamme on 4 asiaa. Laillistamme käytön, luomme vaihtoehdon vaarallisille rikollisille markkinoille, koulutamme kannabiksen vaaroista erityisesti kasvaville aivoille, lapsille ja teineille alle 25-vuotiaille, ja nostamme rangaistuksia heille, jotka myyvät järjestäytyneesti lapsille ja teineille vähintään 2 vuoteen. Tällä yhdistelmällä ratkaisemme ongelmia yhdessä. Emme hautaa päätämme hiekkaan, emme jätä lapsia ja nuoria yksin. Olen itse vastustanut laillistamista useiden vuosien ajan, mutta nyt tiede sanoo, tämä on se polku, joka meidän on kuljettava. Kuulemme tänään, että tälle on paljon vastaääniä. Minä tiedän sen. Tämä on vaikea päätös, joka ei tule helpolla. Tilanne, jossa olemme, ei ole ihanteellinen. Mutta riippuvuustutkijat kertovat meille, että tämä on tapa, joka toimii. Pois rangaistuksesta, pois tabuista. Meidän on kohdattava ongelmat ja meidän on työskenneltävä koulutuksen avulla, eikä millään muulla. Minulta aina kysytään, että jos aivot kasvavat 25-vuotiaiksi, miksi emme laillista sitä 25-vuotiaasta eteenpäin? Koska silloin jättäisimme erityisen haavoittuvan 18-25-vuotiaiden ryhmän pimeille markkinoille. Tämä on väärä ratkaisu. Se ei korjaisi ongelmaa. Minulta kysytään aina, miksi näin suuret määrät? Miksi 3 kasvia? Eikö se ole liikaa? Tai 50 grammaa kuukaudessa? Eikö se ole liikaa? Tämä koko juttu voi toimia vain, jos annamme vaihtoehdon laittomille markkinoille, emmekä esitä vain näennäisratkaisuja. Emme voi laillistaa ilman, että sallimme myös kasvatuksen viljelyyhdistysten kautta ja henkilökohtaisen viljelyn. Muuten tekisimme sen, mikä Hollannissa ei toiminut. Olisimme laillistaneet ja säilyttäneet pimeät markkinat. Se olisi pahin mahdollinen yhdistelmä, jonka voimme tehdä. Ja lopuksi. Tietenkin ymmärrän monet kritiikit, joita on esitetty siitä tosiasiasta, että tätä lakia on valvottava. Tämä on valtava ponnistus, myönnän sen. Valvonta ei ole pieni asia. Mutta mitä tapahtuu tällä hetkellä? Meillä on 180 000 oikeuskäsittelyä vuodessa. Meillä on valvontaa. Kriminalisoimme nuoret ja tuhoamme heidän elämää, koska emme ole suojelleet heitä pimeiltä markkinoilta ja huumekaupalta. Olemme antaneet näiden ihmisten pudota ansaan ja sitten rankaisseet heitä rikosrekistereillä, jotka voivat tuhota heidän elämänsä. Se on väärin. Katsokaamme eteenpäin. Tämä on aihe valistuneelle ajattelulle. Haluan ilmaista kiitokseni erinomaisesta keskustelusta, jota olemme käyneet hallituksessa. Siellä käytiin vakavaa keskustelua ilman tabuja. Se ei ollut helppoa kenellekään, mutta mielestäni olemme saavuttaneet täällä paljon yhdessä. Äänestäkää tämän kannabispolitiikkamme kipeästi kaivatun modernisoinnin puolesta. Ne olivat tosiaan Saksan terveysministeri Karl Lauterbachin sanat, ja ihan kevennyksenä haluan todeta, että toisin kuin suuren kansallisajattelijamme
filosofin, keihäänheittäjän Seppo Rädyn sanoin, Saksa ei ole paskamaa. Saksa on tehnyt rohkean muutoksen heidän kansalliseen kannabispolitiikkaansa ja näyttää tietä lopulle Euroopasta. Seurataan Saksan mallia, toivotaan sinne pelkkää hyvää. Aplodit Saksalle itse asiassa, jos voidaan pyytää. Kiitos paljon, Ari. Go! Piska se päkki, kenki on messiin, kokona on kylmä ja laulistetaan kannabis! Hyvä!